No niin, hei. Mitä? En mä tiedä, onko se ihan tyhmä aloitus. Tuo oli hyvä alku nytten noinkin. Kyllä, hei, tervetuloa maisteluvideon pariin. Tänään testaillaan erinäisiä tuotteita. Erinäisiä. Tarkoituksena on siis tunnistaa brändituote kaupan omasta tuotteesta. Kyllä, eli meillä on NS kalliimpi ja sitten meillä on kaupan oma, eli Pirkka tuotteita. Ja me, niin, juurikin näin. Ei muuta kuin maisteluiden pari. Nyt. Kädet oikein, tiedäkö. Jaha, sieltä meillä saapuu. Ensimmäisenä näyttäisi olevan patukkaa tarjolla. No mutta mä lähden tästä tän oikein puolimmaisen kiinni. Mä lähden sitten vasemman. No mäkin lähden vasemman sitten. Niin saadaan saman tiekkä tämmönen. No. Tässä on paljon tuttua. No. Tää on selkeästi nyt. Tässä on tää Mars. Tuo oli makee. Karamellinen. Lähdetään testaamaan tätä toistakin vielä. Joo. Pysyn vastauksessani. Tää jälkimmäinen on vähän pehmeämpi. Tää ei ole ihan niin makee mun mielestä. Niin maultaan pehmeämpi. Mä sanon rakenteeltaan, tää eka oli pehmeämpi. No pehmeämpi, mutta se oli vähän makeempikin se eka. Sanotaanko NYT nyt, kumpi on Mars? Näytetään sormella. Okei. Okay. NYT nyt. Tää! Miten sä oot sitä mieltä? Mä väitän, että Pirkka on makeempi. Tää on Mars. No, mikä on totuuden ääni, Hannes? Arttu ei oikein. Tää! Come on! Sieltä yksi piste mulle. Pisteet tulee nytkin tänne näkymiin, ehkä. Jos me jaksetaan. Osataan tai jaksetaan. Seuraava. Miten mä olin näin väärässä? Kumpi oli parempi? Joo, mä sanon se eka. Se makeempi. Mäkin oon sitä mieltä. Eli halvempi oli tässä parempi. Meillä on tossa green screenin välissä, niin me ei nähdä mitä Hannes tuo touhua. Hannes on meidän Harry Potter termein, niin onko ne kotitonttu? Dopi. Voidaan tähän editoida. Hannes kotitonttu. Dopi. Ei pidä antaa sukkaa, kun se lähtee sit karkuun. Seuraavana on keksejä. Kansan termein Jaffa keksi. Kyllä, ja näistä näin meistä katsottuna, niin näistä selkeästi toinen on tummempi ja toinen on vähän. Ja toissa on tasaisemmin tai niinku laajemmin levinnyt ehkä toi marmelaadi sisusta. Kumman sä vasemman? Mä otan vasemman. Joo. Vasemman. Vähänpä kuiva. No joo. Joo, joo. Ei huono silti. Oikein. Keksiosa paljon pehmeämpi. Ja maukkaampi. Tää on aika helppo. Eli kumpi tuote on Jaffa NYT nyt? Se on toi oikee. Kyllä. No niin. Oikein, no niin. Easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. 2-1 sulle. Seuraavana. Keksi suklaa patukka. Okei. En lähtis tekemään veikkauksia tälleen niinku. En lähti, se on tosi samannäköinen. Ulkonäöllisesti. Mä otan nyt ekana tän vasemman. Vasemman lähtee. Tää on näistä kolmesta patukoista vähiten suosikki kyllä. Ei oo hyvä mun mielestä. Taas sit tää seuraava. Okei, tässä on tosi erikoinen jälkimaku tässä toisessa. No on. Mä tosi semmonen, tosi erilaiset on muuten. Se eka oli taas makeempi. Niin voisiko tässä olla sama kaava? Osoitetaan sitä puolta, mikä on Twixi, Arttu tai minä editoidaan ne oikealle paikalle. Elikkä Twixi NYT nyt. Oikein. Oikein! Kyllä. Mutta jos tykkää makeesta, niin suosittelen lähteä tuonne Pirkka-linjalle. Ne on selkeästi makeempia. Ne patukat. Mutta hirveän erilaisia. Jos joku väittää nyt, että ne on ihan sama asia, niin ei todellakaan ole. Jaha, ja sieltä saapuu seuraavaa. Jatkuuko teema? Jatkuu. Patukka. Ja tää on nyt se kriitti siinä. On muuten eroa, paljonko on pähkinää. On. Huhhuh. Nyt on eroa. Mä tiedän vastauksen jo. Ai tiedät? Mä lähdin vasemmalla. Joo. Ja mäkin veikkaisin, mä tiedän, kun mä saan tästä
Tuo oli tosi pähkinäinen. Tuossa maistui pähkinät. Pähkinä. Vaikka tässä on enemmän pähkinää. Niin on. Ne on semmoista isompia pähkinöitä. Pähkinä. Pähkinä. Noha. No niin. Joo, toinen. Joo. Tiedätkö? Mä en tiedä. Tää on helppo. Tää on helppo. Tää on huolestuttavaa, mutta mä en tiedä mikä tää on. Tää kertoo mun makea hampaasta. Kumpi oli Snickers, oikea vai vasen? Näytä. N, Y, T. Oikea. Oikea. Kyllä. Vasen. Häh? Vasen. Ei varmana ollu. Eli pirkkaversiossa on enemmän pähkinää. Pähkinää. Mutta täytyy sanoa, että mä ehkä tykkään tästä oikeasta enemmän. Kyllä mä itse siis joo. Tää voi erityisesti tuo Fortnite ääni. Mikä se on se? Seuraavaksi on tämmösiä smoothie-hommia tiedossa. Nyt näkyy tuo väriero. Toinen oli pirkka ja toinen oli joku frosh. Joku vähän kalliimpi. Kumpi on kalliimpi? Lähetäänkö sillä nyt? Lähetään testaa, että kumpi on kalliimpi. Tää oli vaan niinku, tää oli tosi hedelmällinen. Tässä ei tullut mitään makuja mieleen sillä lailla niinku. Kyllä tää on mun silmissä aika selvä peli. Mä edun kyllä vielä. Joo, jos se ei oo oikein, niin... Noni. Wow. Eli kumpi on kalliimpi? N, Y, T, nyt. Tää. Vaale on pirkka. Nyt on enää iso maku. Parempi. On paljon parempi. Joo, jos muut hie kaupoille, niin pirkkaa kannattaa meidän tutkimuksen mukaan suosia. Ja seuraavaksi meille saapuu joka aamupalan ystävän lemppari juttu, eli kaurapuuro. Tässä oli jotain makujakin. Mouthwash tuli tähän näkyviin. Se oli joku omenakinuski. Joku kaneli. Omenakaneli. Ja nyt oli siis kyseessä pirkka ja eloveena, näin pasuriikana. Mä en tiedä, onko näissä ihan samalla määrällä laittu vettä. Mä uskon, että on, koska Hannes on näköjään laittanut. Niin rakenne on aika sama, et en mä niinku sen perusteella. Mä lähden huutelemaan. Onko se puuromies? Syöksä puuroa? Joulusi. No ekassa mä en sinänsä maista kyllä mitään omenaa. Se vaan käy suussa se hetkellinen se omena ja kanelin tai jonkun maku. Joo, ei oo kovin... maukas. Ei oo pitkäkestoinen. Ei. Jälkimmäinen. Tää on vähän tämmönen tahnasempi. Tasasempi. Koostumus on vähän parempi. Paremman makunen tää on. Tässä ekassa vähän niinku kävi vaan ne maut suussa, se omena ja ja kaneli. Tuli silleen niinku pyrähdyksittäin. Joo. Tässä se tulee tasaisesti. Oh. Eli arvataan varmaan taas kumpi on brändiä. Elikkä Eloveenaa. Oho. NYT nyt. Tää. Oikein. Yes. Noniin. Kyllä me nää tiedetään. Eli kun nostat puuroa, niin osta puuroa. Voiko näin sanoa? Jes, kiitos. Seuraavaksi testataan siis vissyt. Kyllä, ja näin tälleen heti silmämääräisesti voi tehdä havainnon, että tässä meidän oikeissa käsissä oleva vissy, niin on hiilihappoja paljon enemmän. On. Mä lähden maistamaan kuitenkin tota... Oikeeta vai? Oikeeta. Okei, no lähdetään. Tosi vissynen maku. Tää ihan vissyntä maistuu. Onpa erilaisia. Ei, mä tientä. Onpas erilaisia kyllä. On. Siis kyseessä on siis... K-menu vissy. Ei kun niin K-menu vissy. Eli kyseessä on siis vissy... Kaupan halvin joo. Tuote ja sitten... Hartwall. K-menu, kaupan halvin ja... Hartwall. Elikkä osoitetaan... Hartwall. Yhteen nyt. Oikein puoleen. Kalliimpaa. On halvempi tämä. Wow! That's a low price! Tää on onko? Paremman makusta. Oh. Mitä mä veikkaan, että sä johdat tätä vielä yhden. Totta muuten. Se on muuten se 2-1 vieläkin. Sitten se oli tullut... joku patukka, mikä ratkaisee. Muuten me ollaan aika tiedetty oikein, että molemmat väärässä. Mitä okay. Se oli? Nää oli nyt mehuja. Nyt on iso ero. Trippi ja pirkka, mansikka, pillimehu. Ja on makua. No en tiedä, vähän vetinen jopa. Ai jaa. Sitten
Vähän kellertävä. Kellertävä versio. Tämä maistuu enemmän, mun mielestä. Vai meneekö mun ihan... Maistuu enemmän. On enemmän on, makua. On. Mutta mä väitän silti, että tämän maku on parempi tämän punaisen. Mutta kun sä oot lapsena juonut trippiä, kun sä oot sitä sillä sylkäinen, niin onko se ollut punaista vai kellertä? Niin kyllä mä oon juonut sen tripin silloin, en mä nyt sitä sylje pois. No, okei. Okay. Osoitetaan trippiä. Joo. NYT nyt. Come on! 3-1. On niitä nyt enemmän maisteltu jo. Johdan yhdellä. Kahdella. All right, eli seuraavaksi meillä on testissä tämmöiset riisivälipalat. Riisifrutti. Kyllä. Tai pirkanfrutti. Pirkan versio ja sitten toi riisifrutti. Ja tässä on heti havaittavaa eroa, niin tää rakenne on hyvin erilainen. Mä otan eka tätä pelkkää riisiriisiä. Aijaa sä. Tosi makea. Niin on tää, no ei, on kyllä iso koostumusero. Suu tuntumassa ihan järjettömän ero. Okei. Mä väitän, että mä tiedän tämän. Mä oon pettynyt, jos en mä tiedä. Osoitetaan riisifrutti. Joo. NYT nyt vasen. Makeinen. Oikein kamaa. Mutta mun mielestä tää oli parempi. Ai parempi? Tää pirkka. Ajaa. Jälkiruokamaisempi. Pirkan kyytillähän tässä. Seuraavana on vuorossa viili. Viiliä. Kokeillaan vähän rakennetta. Toinen on vähän vetisempi. Mä otan vasemman eka. Kyllä viili kyllä tälleen pelkästään. Niin. Vaatisi sokeria ja kanelia. Joo. Eli tässä kyseessä on siis Valio Eila viili ja Pirkka ykkösviili. Onko joo, näin? Oli. Okei, wow, joo, joo. Tää aika iso ero. Vasemman puolen mainen on paljon parempi. Häh? Tää on paljon parempi. Ei, joo, kun oikein puolin mainen on parempi. Sitä oikein puolin mainen on karseemman kuin eihän. Onhan. Valio osoitetaan. NYT nyt. Mä toivon kuvasti vasempi. Valio. Tuomas oikein. Mä kiri. Siis ihan järjet. Elikkä osta se halvempi. Se on älä paljon parempi kuin tää. Nyt, hei. Et sä voi huijata ihmisiä tuolla. Tuo on ihan kuraa. Aivan kuraa. Mä en edes syö enempää. Protesti. Just. Oliko se meidän tuotteet siinä? Oli. Tilannehan päättyi siten, että... Sä voitit yhdellä. Seuraavia maisteluitahan meillä on luvassa viimeistään marraskuussa, kun päräytetään synttärilivä käyntiin. Jep. Tykitetään 7 tuntia suoraa lähetystä. Mutta nyt sä tiedät, että missä kannattaa säästää ja missä kannattaa sitten vähän panostaa. Mutta hei, seuraava video putkahtaa. See you later. Pysykää kuuleina. Aika kuuleva lopetus.